No niin, moi teille kaikille, jotka tätä videota nyt sattuukaan ikään tuijottamaan. Joo. Niin, tää nyt on se 150 tilainen spesiaali. Tässä videossa, jos jotkut teistä tietää, niin mullahan on noita mönkkäreitä jo kertynyt muutama. Mulla on yhteensä 5 mönkkäriä. Ja tää video kertoo sen tarinan, että millä mönkkärillä mä ajoin ja minkä ikäisenä ja näin. Ja sit mä kerron muutaman hassun hauskan failin, mitä mä oon tehnyt mun elämässäni näitten mönkkäreitten kanssa, ja tähän johonkin tulee kuvia. Suurin osa näistä munauksista on tapahtunut mun semmosella 50-kuutioisella keltaisella Kiinan ihmeellä, ja se oli aika kätevää. Eikö aloiteta vaan? Eikö aloiteta vaan? Eli mun ensimmäinen mönkkäri, millä mä ikään ajoin, niin sitten se sai sen mönkkärin. Se oli semmonen 90-kuutioinen mönkkäri. Mä sitten ajoin sillä ja mä törmäsin ladonseinään. Mä olin 4-vuotias ja mä törmäsin ladonseinään mönkkärillä. Noniin, miten meni omasta mielestä aika helvetin hyvin. Eli ekaksi mä ajoin niinku 90-kuutiosella 4-vuotiaana. Sitten mulla oli siinä vähän aikaa taukoa. Varmaan siitä seuraavana kesänä mun isoveli sai mönkkärin. Sekin oli varmaan just täytti 6 ja mä olin sitten 5 jo. Niin se sai oman mönkkärin. Se oli semmonen punainen 50-kuutioinen mönkkäri. Ja se ajeli sillä ja sitten mäkin halusin ajaa sillä ja sit mä rikoin sen. Mä rikoin sen näin. Eli mä ajoin sillä näin ja sit mä halusin kokeilla, että kuinka lujaa se oikein kulkee. Mulla ei ollut kaasu muuta kuin puolessa välissä. Sitten se saatanan kaasu hirtti pohjaan, että se meni niin lujaa, kun se mönkkäri ikään kulki. Sitten kun meillä on noita koneita, kaivinkoneita ja sitten mettäkoneita ja kaikkea tällaista, niin kun mä väistin kaivinkoneeseen kauhan, niin mä törmäsin siihen telaan, kun ne oli vierekkäin. Niin sit se mönkkäri meni ihan rikki. Ja mä eka nauroin. Sitten mä rupesin itkemään. Ja sitten mä päätin, että mä en enää ikä aja mönkkkärillä. Mä olin silloin 5. Joo. Sitten 8-vuotiaana mä sain synttärilahjaksi mönkkärin. Samanlaisen kuin mun isovelillä oli, mutta se oli keltainen, koska mun lempiväri oli keltainen silloinkin. Se on nytkin mun lempiväri. Aluksi mä en uskaltanut ajaa sillä kovin kovaa, että mä ajelin sillä silleen hitaasti ja näin, kun mua niin pelotti se, kun mä sain jotain vitu traumaa siitä. Niin sitten mulla rupesi sitä vauhtia pikkuhiljaa tulemaan, kun mä ajelin sillä 3 vuotta. Ja sitten tässä on muutama kuva, kun mä ajoin ojaan sillä. Ja tästä kuvasta 20 metriä taaksepäin, niin mulla oli loppunut bensa. Sitten mä ajoin, mä oltiin mun isän kanssa menossa meidän mökille, niin 20 metriä tästä taaksepäin mulla oli loppunut se bensa. Niin me käytiin kotona hakea bensaa ja tankattiin sen mun mönkkäriä. Sitten me jatkettiin matkaa sen 20 metriä ja näin kävi. Mä ajoin ojaan. Tie oli täysin suora ja mä ajan ojaan. Selvä. Kuka on hyvä kuski? Ja sekin johtui siitä, kun mä koko ajan vilkuilin taaksepäin, että tuleeko se isi nyt varmasti sieltä. Tulihan se. Sitten se 50-kuutio sen jälkeen, kun se oli mulla sen 3 vuotta, mä sain sen 8-vuotiaana vuonna 2010. Sitten vuonna 2013 niin se meni ihan täysin rikki. Mä ajoin sillä pellolla ja se meinasi räjähtää. Kun se sai enää käyntiin semmosella aineella, mä en tiedä edes mitä se oli. Niin sitä piti aina sumuttaa jonnekin ja sit se lähti käyntiin aika hyvin. Se oli jo ihan niinku rikki ja näin. Ja sitten sen jälkeen mä sain ton mun 110-kuutioisen mönkkärin. Tässä kuva siitä. Joo, se oli mulla siitä 11-vuotiaasta 12-vuotiaasta. Se oli mulla vaan niinku vuoden. Sillä mä vasta kaatuinkin. Itse asiassa mä kaaduin sen 3 kertaa. Nice. Sitten mä oon ajanut sillä puuhun. Sen mönkkärin jälkeen me katseltiin isin kanssa netistä mulle uutta mönkkäriä. Tuli semmonen 200-kuutioinen Komanse. Sitten mä ajattelin, että no toi näyttää ihan hyvältä ja otetaan se. Me käytiin ostaa, se maksoi 600 €, mä otin ok, on se ihan hyvä ja näin. Tosiaan siitä oli se takahaarukka vinossa.
Ja siitä lähti sitten koko ajan ketjut. Ja se oli jotenkin niin vinossa, että sitä ei saanut korjattua. Niin siihen olisi pitänyt ostaa uusi takahaarukka. Eikä me jaksettu ruveta ostaa, niin me ostettiin vaan uusi mönkkäri. Komansen 300-kuutinen mönkkäri. Tässä kuva. Vielä kun siinä oli katteet ehjänä. Tässä on kuva, kun siinä on katteet rikki. Ja vaan napsu poikki siis. Mun kaveri heitti talvella niinku lumipalloa mun päälle, kun mä ajoin mönkkärillä. Se osui mun katteessa, niin se saatanan kate meni rikki. Sitten sen jälkeen mä sain 450-kuutisen mönkkäri, mikä mulla on nytkin. Se 300 oli puoli vuotta. Ja sitten tää nelipuokki on mulla nyt ollut 5 kuukautta. Sitten mun rakas, mulla on 3 isoveliä. Mun toiseksi vanhin isoveli, kun mehän harrastetaan motocrossia tuolla Alavuuden motocross-radalla, niin hän sitten päätti, että hän käy kokeilemassa, miltä tuntuu ajaa mönkkärillä. Kun sillä on Kotarin 2 puokkia joku, mä en tiedä, joku semmonen. Niin sitten se kävi kokeilemaan sillä mun mönkkärillä. Eka kierros meni ihan hyvin. Toinen kierroskin meni ihan hyvin, mutta 3. kierroksella. Kun siinähän menee se, joka tietää, niin siinä menee se semi-alamäki, sitten tulee se iso ylämäki, sitten tulee se melkein pystyiseen alamäki siitä. Niin. Mä kuulin vaan, kun mä paistan makkaraa, mun kaveri ja mun isä oltiin siinä, niin me paistettiin makkaraa siinä ja juteltiin näin. Sitten yhtäkkiä niinku hiljeni, mä luulen, että se mönkkäri sammui siihen ylämäkeen. Niin sitten mä vaan huusin, että fail! Sitten kuului hirveä niinku, tiedätkö, meteli rupes kuulumaan se, voi Jeesus. Sitten me juostiin kattoo sinne. Niin mun isoveli, kun se oli tullut siitä, kun siitä tulee semmonen tienä, tai niinku se menee näin, sitten tulee se alamäki, sitten tulee se ylämäki, niin se vain hyppäsi siihen alamäkeen. Sitten se lähti sitä hallinnasta, se tippui kyytistä, niin se mönkkäri rupesi pyöristä alamäkeä. Niin sitten siitä meni se ohjausakseli linkkuun. Niin siitä kului sitten 2 viikkoa, kun mä odotin, että se osa tulee, että me saatais sitä kanssa kiinni. No, sitten me saatiin se osa ja isi kävi maksamassa sitä, niin se maksoi 188 €. No, mun isoveli sitten sai korjata sen, koska se rikkokin sen, niin se korjasi sen. Kiitos teille kaikille, jotka tilaatte tätä mun kanavaa. Ja näin. Teitä on jo ihan järkyttävästi. Mutta silloin kun mä aloitin YouTubeaamisen, niin mä vaan ajattelin, että ketään ei oikeasti kiinnosta nämä mun jutut ja näin. Mutta yhtäkkiä teitä onkin niin järkyttävästi, että joo. Kiitos kaikille teille, jotka olette tilannut mua ja se on moro. Tulee niin paljon taas hyvää matkaa.